kun Mika Lintilän puhelin oli lähettänyt tämän viestin, lintilä mukaan hakkeroidusti, kuitenkin Mika Lintilän tili sitten reagoi tähän virheeseen, kun se tuli ilmi aika omaperäisellä tyylillä. Nimittäin se kuului varsin selkeällä kielellä vittu. Vittu. Mm. Poliisin loppuun asti suorittamaa tutkintaa, tutkinta, jonka mukaan viesti siis lähti Lintilän puhelimesta, ei ole mitään todistusaineistoa minkään sortin ulkopuolisesta väliintulosta mm. tilien kopioimisesta tai hakkeroinnista. Joo, ja Anna palaa, minkälainen on lausunto. Lintilä siihen sitten, että tietoisesti en tiedosta, että olisin itse viestiä lähettänyt. No kyllä, tässä ollaan linjoilla, yllätys samasta yllätys, puolueesta.